Office Managementilta. Ja tänään me käydään läpi pari vinkkiä Outlookiin ja Teamsiin liittyen, jotka helpottavat työntekoa. Ensin käydään läpi, kuinka saat helposti jaettua sähköpostin Teamsiin. Avataan Outlook. Ja tämän jälkeen valitaan viesti, joka halutaan jakaa. Sen jälkeen klikataan ylävalikosta Jaa Teamsiin. Tämän jälkeen valitaan henkilö tai tiimi, jolle viesti halutaan jakaa. Kun tiimi on valittu, painetaan Jaa. Nyt sähköpostiviestin pitäisi näkyä Teamsin puolella. Ja tässä nähdään viesti, joka juuri jaettiin Outlookista. Tiesitkö, että Teamsissa voi myös tallentaa viestejä? Tämä on kätevä ominaisuus etenkin silloin, jos kollegasi esimerkiksi laittaa sinulle viestiä, etkä pysty vastaamaan hänelle juuri nyt, mutta haluat palata asiaan myöhemmin. Mennään hiirellä kyseisen viestin kohdalle, jonka haluat tallentaa. Viestin oikeaan yläreunaan aukeaa valikko, jossa on kolme pistettä. Klikataan pisteitä ja valitaan Tallenna viesti. Nyt viesti on tallennettu. Pystyt palaamaan siihen kätevästi painamalla oikeasta yläreunasta omaa kuvaa tai nimikirjaimia ja valitsemalla tallennetut. Kaikki tallennetut viestit tulevat samalle listalle. Viestin pystyy poistamaan tallennetuista samalla tavalla kuin se sinne lisättiinkin. Eli mennään hiirellä viestin päälle. Valitaan kolme pistettä ja poista viestin tallennus. Puhelimen puolella viestit tallennetaan samalla tavalla, eli kyseisen viestin kohdalla painetaan kolmea pistettä ja valitaan tallenna. Tallennetut viestit löytyvät alavalikosta lisäpainikkeen takaa. Tämän jälkeen valitaan tallennetut. Tallennuksen poistaminen tapahtuu samalla tavalla kuin tietokoneen puolella, eli valitaan jälleen viestin kohdalta kolme pistettä ja valitaan poista tallennetuista. Ja tässä oli kaikki tällä kertaa. Nähdään taas ensi videossa.